osumataitoon, se verrataan tähän suoraan kolmeen. Jos tämä hävitään, niin ikävä kyllä pankkiusten aivan huutaa Hosiannaa sieltä. Ikävä CS-ajoitus, kun oltiin valo kädessä suoraan sieltä. Kolme saa ensimmäisen helpon sieltä. Helppo haettua ja AKC mahdollisesti päivitettyä, jos katsotaan griidaa sieltä hakemaan sen. Tähti on Dessul tässä ottaa tagin siitä, mutta ottaa taas kakkosen tästä, että nää nyt on kolinäyttäjät ovat tämän turnauksen, mitä tässä ollaan katseltu pelän, että kuudes niin sanottu Ace Wingmanissa, eli tässä kohtaa on oikeastaan vaan 2 tappoa kumminkin sen Aceen tarvitaan, mutta silti tärkeät aina saada ne kierrokset maaliin noille. Käytössä Jasminin tappelin aukinattua ja Jasmin haastaa Leksa Mäkillä, Jasminilla Famasi. Tuleeko Naatti suoraan jalkoihin Leksalle? Ottaa vähän sen raapii sieltä nilkkoja kantapäältä, tai 8 damagea siitä. Pieni haju missä Jaasoni on, ottaako Mäkkärille hitään, ottaahan se sieltä. Leksa ottaa ensimmäisen, saa sieltä Famasin päivitettyä valon käteen. Tähti tulee Pekalta kylkeen, saako napattua Leksa jo sieltä 3. Oi, Tähti saa Pekalla haastettua vielä. Vielä sitten sieltä saadaan Famasi kyytiin vähän savua sun muuta. Hyvin jännä kierros kyllä nyt, mutta sieltä sai terveesti tapahtua nyt kierrostilissä, siellä vähän esitellään Tarraa ja Famasin skinniä, mitä saatiin poimittua ryöstösaaliiksi sieltä. Tähti taas flankleen, lähtee pompin kaikki, lähtee 13 viikkoa ihan poltoon sieltä jalkoista ottaa. Saa nyt kiven ikävästi Leksan jalkoista. Leksan 40 HP enää noiden Naattien jälkeen. Oi, Leksa saa kumminkin sitä alkolla haettua vielä, ehtii vähän eikä vielä kama kädessä piikkaamaan sieltä. Saa ensimmäinen kierroksen sieltä. Jaassoni enää ämpärin kanssa saitilla pyörimässä. Sieltä tulee nyt Jaassonille tulee pyöriin saitille. Tähti! Sieltä saadaan ensimmäinen. Nyt on 1 vastaan 1 Jaassonin vastaan